noche que la cisa fue de manantial, mais en ligne novia innocence de courtoisie. Kuningatar ei kuuntele, koska ei vanhasta miehestä välitä. Hänen mieleensä on nuori poika, joka tietää kuinka ilahduttaa häntä, hehkeätä naista. Varsin sopiva. Olette rakastajaksi, ette epäröis vain niin kovin. Onneksi lempeni saa teidät murehtivaksi, sillä muutoinhan riutuisin minä. Silti te tässä jäätte tappiolle, jos ette kantanne selväksi tee. Harmia siitä aiheutuu molemmille. Kas, eihän leidi voi paljastaa ihan kaikille, mitä mielensä milloinkin halaa, jottei hänestä puhuttais pahaa.